Terve! Hampaaton läski sai tuossa vanilähetykseen. Joten eiköhän tuota aukaista ja kurkata, mitä täältä löytyy. Hyvin paketoitu. No. Ne taas heti ennen kuin auki saa. No, eiköhän se tästä. No niin, täällä. Hei, hampaaton läski, tässä. Et sinulle pieni paketti, vaikka joulu yllätys. Kaikkia hyvää toivoo pelaaja 22. No niin, katsotaan mitä tästä löytyy. Täällä on jutsrenka Miski. Täällä on ilmeisesti jonkinnäköisiä Nalle tsäärämällejä. Sitten täällä on Hangon herkku snappi. Tämmöstä en ole nähnykään missään myynnissä. Ja sitten täällä on Auran tosi tulinen snappi. No nyt ei tarvi hetken snappia ostella. Täällä on Skalle Soul Blobber Skummia. Täällä ei ole suomea, mutta Soul Foam Sandy. Elikkä joo, tämä on kirpeitä. Kirpeitä tämmösiä vaahto-tsäärämällejä. Ja sitten täällä on Oboi Portion. Elikäs ei kaakauta. Ja sitten täällä on vielä Upskodisin Goody Sour Ovals. Elikkä nämäkin pitäisi olla jotain kirpeitä karkkeja. Noin, kiitoksia pelaaja 22. Jos joku muukin minulle haluaa pukettia lähetellä, niin osoitetiedot ja lähetysohjeet löytyy tuota kanavan tietoja välilehdeltä. Mutta jotta lähetyksen aukaisu ei olisi liian terveellistä, niin otetaan pieni guano antarstisa. Tekipäs se höpyä. Noin, mukavat päivät. Se on morjes.